estrella. Solo quiero que tú lo sepas. Solo quiero que tú lo sepas. Lähtökohta kuvaukselle oli se, että me puhuttiin siitä, että kenellä on oikeus tavallaan kävellä sisään ramppivaloon, että kuka saa olla ikään kuin tämä suuri sankari tai sankaritar. Ja Carmen oli tietenkin kertomus, josta suurin osa tietää jonkun verran. Että se on draama, rakkaus, kuolema, laulua, Bizeten fantastinen musiikki. Ja nyt se tulee niin kuin vihdoin tänne Madridiin, jossa tietenkin niin kuin Carmen ja Carmen Story liittyy Espanjaan. Sitten nämä itse kuvaustapahtumat oli emotionaalisesti aika ladattuja, oli siellä oli meikkaajat, oli puvustajat, oli teatteriohjaaja Miksu ja oli paljon sitten näyttelijöiden omaisia studiolla, että saattoi olla 15 henkilöä. Mä panin Bizeten Carmen soimaan, eli oli koko ajan sellainen niin kuin hyvä fiilis kanssa. Ja sitten kun oli ehostettu, puvustettu, laitettu kauniiksi, niin sitten näyttelijät sai ikään kuin ottaa sen roolin ja olla keskipisteessä. Ja mä haluan jollain tavalla käyttää hieman sitä visuaalista kieltä, mitä mä olen nähnyt näissä espanjalaisissa hovimaalauksissa. Että nyt kun on Madridissa, niin tämähän on niin kuin kaikkein hienoin paikka tutustua, mennä El Prado-museoon ja katsoa Velázquezin uskomattoman hienot kuninkaallisista tehdyt muotokuvat, Francisco Goyan myös vähän myöhemmin tai aika paljon myöhemmin tehdyt. Valo tulee yhdestä suunnasta ja muotoilee sitten valon ja varjon ja myös tämä neutraalin tapainen kangastausta on osa tätä, että ei ole yritetty häivyttää tätä taustaa, vaan kangas ja laskokset on aika tärkeässä roolissa. Mulle yhtä tärkeää kuin se ylevä poseeraaminen oli myös nämä hetket, jolloin ikään kuin kulissit tippuu ja sitten repeää johonkin nauruun. Tai joku niin kuin jotenkin on kyllästynyt siihen, että mitä me tehdään. Ja sitten pikkuhiljaa niin tämä kokonaisuus muodostui ja huomasi, että joo, tämä toimii. Tervetuloa katsomaan tätä näyttelyä Duva Diva. Kiitos. Sus aguas cristalinas me